Tervetuloa kaikki! Hashtag LV10V Crash Bandicoot juomapeli YouTube-videoon. Mahtavaa nähdä teitä tänään. Tervetuloa, tervetuloa. Suunnitelma olisi siis pelata Crash Bandicoot 1. Säännöt on hyvin yksinkertaiset. Jos mä kuolen missään vaiheessa, niin otetaan oluthörppy. Mutta jos käy sillä tavalla, että mä kuolen nitroon tai TNT-blokkiin, sit otetaan shotti. Jos missään vaiheessa mä saan tässä pelissä one-upin, eli yhden elämän lisää, niin se on sama juttu. Shotti. Koskeen korvaan. Haisee ihan tärpätiltä. Mä tuun kuolemaan, koska toi ei oo edes hyvää. Let's fucking go. One uppi. Älä helvetti. Okei, mä saan ottaa nyt akuakujen hulemugaa. Mun ei kannata ottaa yhtään vumpahedelmää. Ei! Lopeta! Oh god. Ei! Lopeta! Ei! Eikö se ollut silleen, että jokaista boksia kohden shotti? Tää on niinku ihan uusi peli tälleen kuka. Come on man, I don't wanna. Mulla on pakko, jos mä spinnaan vaikka tää kulmasta, niin... Älä hyvin! Niin ja sit nyt näistä mä saan näitä. Ei helvetti, mä oon ihan just one-upin saamassa. Ei jumalauta, montako niitä nyt tulee? Kun et sä nyt voi mennä ympäri. Ei! Mut jos mä... Ei! It begins. Okei. Voinks mä... Please mene pois! Ei! Mun on pakko. Miten siinä onkin tollanen just meidän sääntöjen mukainen tosi paska kohta nyt niinku? Kuka nää säännöt keksi? Hei, come on. Ei saatana! En mä tajunnut, että oli kolmas. En mä edes nähnyt sitä sen takana siellä. Oi helvetti. Pohjanmaan kautta. Hyvää läppäsyntymäpäivää. Minä? Jee! Eikä yhtäkään saatana enää. En mä halua sitä. Ei. Se on niinku vitun miina, kun sä näet sen se jossain. Jokes on you. Toi pesi mun suuni nyt siitä hirveästä koskenkorvasta, joten tää oli niinku... Ei. Tää oli ihan hyvä juttu. Siis mitä? Sama saatanan sika! Teen susta lihapullia. 11 wummahedelmää. Niin se on shotti, kuulkaa. Hyvä. Hoidukaa vittuun. Ei! Hoidukaa vittuun! Vittuun! No mitä helvet? Hei! Joka vitun tapauksessa tää on shotti! Mene nyt ohi jotenkin, please! Miten tää peli voi olla rakennettu tälleen sattumalta? 2. Noniin, et osu siihen. Checkpoint. Toi C on maailman paras kirjain, okei? Okay? Kun sitä miettii, niin se on paras. C! Kauhistus. Ei. Come on! Mitä vittu? Miten se tommoseen voi reagoida? Älä jaksa! Onks tää 3? Ei se muuten, kun se maistuu ihan kyrvältä. Tai siis no en mä nyt tiedä miltä kyrvä maistuu. Hyvää syntymäpäivää, lämpäviikon! Mikä se toinen laatikko mahtaa olla? Hyvä yritys oli! Kas mä jotenkin tästä niinku... Se! No, mitä?
Sitten pistää tällaisia tähän. Miten sä dodgeet sen? Ei niitä voi edes siuttaa muualla. Miksi mä puhallan tätä? Ei se oo kuumaa. 4. Elämä on helppoa silloin kun saa 1 up. Ja pitää vetää shottiin. Ei tarvitse mennä nukkumaan. No niin, mites nää nyt menee? Ei vittu mun aivot just nyt. Nyt mä menen. Nyt mä menen. Voi... Miksi? Älä spinnaa! Mä kun ei täydy vetää enempää shotteja. Jaha, nyt tuli tää infamous köysi. Älä vittu hyppä, älä vittu hyppä, älä vittu hyppä, älä. Vitun Crashin vitun naama on vitun edessä! Mitä? Hei! Sale toi vitun possu voi kävellä ilmas! Mitä helvettiä? Älä. Evon vittu. Mun on pakko juoda vettä, koska toi maistuu niin äässiltä toi satana. Mä ajattelin, että se olisi ollut paremman makuinen. Ootte te koskaan käyttänyt jotain vitun... Mikä se sitruksinen joku... Se on semmonen uuninpesu. Se on se C-alkava. Toi haisee ihan siltä. Kun naurentavin toinen, sit kun se on 20 jotain %, ei sen pitäisi niinku maistua noin. Sif Lemon, just se. No niinku jos siitä... Hei, tuolla on jotain. Pulpu. Ei vittu mitään! Vittu ninja one-uppi siellä. Mikä tää on? 5? Mä nyt... Haluus mä sen? En mä halua. Mä en halua riskeerata edes. Ei leikitä tän asian kanssa. Ei ku C, ei A. Green, what's your problem, Green? What is your problem? Se satanan kyrpä tuli päin! Kuulostaa mahtavalta lauantai-illalta vai mitä? Mä teen sille sel mitään, kun mulla on 0 elämää, ymmärrätte sitä? Mut mikä mäppi tää on? Ai vittu, mä huomasin sen liian myöhään! Minä eläkkeet juon. Oo, kiva. Alusta! Oh no! Mä tein liian pienen hypy. Juon minä. Satana! Tämäkin kalja on kohta juotu. Oh! Ai vittu, toi oli... Mä en edes. Minä en edes. Ai niin, tää jätkä. Voi vittu. Se heittää jotain. Mistä haluat TNTtä? Please. Please, ei, please, ei, please. No mistä mun pitäis Toi on itse asiassa ihan ok. Ihan ok. Oon mä mukaan vetänyt 6 shottia. Ei tunnu missään. Vähintään 10 shottia. 1 shotti per vuosi. Isä.
Ei tunnu missään. 7. Yeah. Mitä enemmän mun täytyy tässä vetää, mitä vaikeammaksi se tulee. Noniin. Cinnamon! Juokaa viinaa! Viina on hyvää! Minä metsän. Älä! Mä tiedän mitä tän lopussa on, okei? Oh, thank god! Oli tossa vasemmalla. Ei! Jumala on olemassa. 8! Apinaa koijataan, apinaa pumpataan. No mitä helvetti! Juomi. Sä et voi edes vitun koskea siihen! Minä maan. Nyt. Ja man. Älä laita tällä. Ei tämmöstä. Kesä in the here! Olipas liukas. Mä tykkään, että mä oon yhden semmosen 100 Wumpa-hedelmän one-upin saanut ja sen jälkeen se on vaan ollut aivan tätä helvettiä muutoin. Et se oli se alun haaste, olla saamatta 100 Wumpa-hedelmää, sit sä sait sen kerran ja sen jälkeen se on ollut silleen, että no joo. Mieluummin toi kuin se, että mä olisin ottanut sen, okei? Minä Tää kaljakin rupeaa, tää kalja, kuulkaa. No miten sä nyt tosta torjuu. Kato, normaalisti sä vaan rikkoisit ne kaikki ja sit sä voisit hypätä. Mä en voi tehdä sitä nyt! Minä. Elää vittu game overaa mua tähän. Yhdeksän. Ehkä nyt me päästään eteenpäin. Pääsenkö läpi? Yes! Oi yes! Mulla on semmonen tunne, että on tosi perseestä. Tästä tulee helvettiä! Hevosen juo. On kissa. Tää on ihan easy vittu. Veitsi on laskenut nää. Mä vittu. Mä luen näitä kuin avointa kirjaa, okei? Okay? Nyt kun minä saan checkpointin, niin siinä olisi parasta olla sikkaus checkpointti siitä saatanan akuakuusta kans, okei? Okay? Muuten se on kusetusta. Jos mä selviin Ei noin voi käydä. Saatana. Ja koirat. Saatana! Saatana!
Tiedätkö miksi Crash Bandicoot on hyvä peli? Se valmistelee sut niin kuin tuleviin koetuksiin. Se näyttää sulle, miten joku asia toimii. Esimerkiksi siellä alussahan oli semmoset ruskeat portaat, mitkä näytti, miten joku asia toimii. Ja nyt me tiedetään, miten jatkaa. Tässä vaiheessa. Kato, tässä on nämä ruskeat portaat. Me tiedetään, että miten ne toimii. Mikäs tilanne meillä tässä on? Kato, toi tulee tuolta ulos. Mut siis meillä on toi vittun kondorikotka. Ja alusta! Hei, mulla on nyt tällä hetkellä pro-peliliike. Jos mä häviin nyt, niin... Ei saatana. Mut katsokaa, nyt mä teen sen, että... 1 juoma. Ja mä tapaan. Saatana, ei voi edes tapata itseään! No mitä helvet! Noniin. Ota yhden hörpyn. Ja nyt mä saan 4 HP. Mä saan 4 HP. Mulla on 4 elämää. Taas mulla olisi normaalisti ollut haista vittu elämää. Oi vittu, mitä vittua tässä tapahtuu? Odota. Hykka. Eli mä hyppään kun se on pois. Älä vittu laita tällaista. Mut siis kaikessa tässä on logiikka. Se syy miksi Crash Bandicoot on hyvä peli. Se syy miksi se on hyvä peli on, että siinä on niinku... Oi vittu, mun juna katkas. Mitä piti sanoa? Mitä siinä on? Heitäks se siellä jotain? Älä heitä. LV 10V. Hei, mitä toi tarkoittaa? Miksi toi Aku on tollanen? Onpa outoa. Mä en oo ikinä nähnyt tota. Mitä vittua tässä tapahtuu? Ei oo valoa. Tännekö päin mun pitää mennä? Oi valo. Mä varoitan teitä. Missä se on? Tänne näin! Taatana! Mikä tää kenttä on? Please! Ei saa. Ei toi on reilu. Tää rupee menee oikeasti siihen, että ei. Ei säädänä. Mihin me mennään? Vittu kiekko vetää! Mihinkä? Ai. Ei piti ihan oli. On ihan vitun vaikea keskittyä! Tässä rupee mulle. On se mies. En itse asiassa se on maa. Alusta. Ai niin, pitää juoda. Hyvä huomio. Se on sääntö numero 1. Crash Bandicoot on kova peli. Ja katot. Silloin kun kuollaan, niin silloin on juotava. Nyt saatana!
god. Se oh my god. Ja pahin asia on, että tää on se, mihin se kaikki kaatuu, vai mitä? Joo. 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 Ei. Aku tuolla auttaa, mutta ei auta täällä että. Oi vittu. Voi hevon vittu sentään, älä nyt. Te ajattelette, että minä mukaan luovutan. Mä olen vasta aloittanut pelaamisen. Ei vittu me. Mä en ikinä ajatella, että tää olisi näin vittu vaikeeta. Sun täytyy vaan hyppiä. Ja that's it. Mä täytyy hyppiä, sehän siinä on. Ja nyt vittu voi olla niin vaikeeta. Hyppiä. Missä me mennään? Mä painan tosta. Mitä? Mä en ois ikinä uskonut, että Crash Bandicoot juomapeli on näin rankka. Eihän mä edes vedä niitä shotteja. Se on vaan kuolemista uudestaan ja uudestaan. Olen hyvin varma. Tää on niin paljon erilainen kuin joku vittu Spelunkki. Miksi tää kenttä on näin vaikee? Jobs of Darkness. Mä heilun täällä. Jaa, mä en tiedä mitä tapahtuu. Tuntuu, että tää oli tässä. Sama kuin City Car Drivingissa, kun vedettiin tolppaa päin. Vittu, että harmittaa, kun ne päässyt Crash Bandicoot 1 läpi. Jos mä koitan vielä kerran. Tää on se, kun sä sanot, että GG, mut se ei oo GG. Vaan sä vedät täpöl nyt. Ymmärrättekö te nyt se, mitä mä tarkoitan, kun vittu? LV10V, kiitos paljon teille, että olitte mukana tänään. Mun on pakko pistää maaten. Olette mahtavia. Kiitos. Ja morjes. Minä poken juorta, ei